Moi! Mä ajattelin, että nyt voisi olla hyvä hetki tehdä sellainen video, missä mä ehkä vähän avaisin sitä, että kuka mä oon ja mistä tässä kanavassa on kyse. Eli mun nimi on Merja, niin kuin voi varmaan tämän kanavan nimestä päätellä. Ja mä oon 33-vuotias, vanha kurppalainen. Ja mä tykkään tehdä tosi monenlaisia juttuja. Mä tykkään piirtää, mä tykkään maalata, mä tykkään näytellä, mä tykkään laulaa, mä tykkään kirjoittaa, mä tykkään kiipeillä kalliolla ja seinillä, polderoja ja mennä yläköydellä. Mä tykkään harrastaa kickboxingia ja mulla on monta ammattia. Mä oon muun muassa animaattori ja luokanopettaja ja tää kanava ei ole opetuskanava. Mä en edusta tässä opettajia tai opettajuutta. Mä en edusta itseäni opettajana enkä omaa kouluani, vaan mä olen tässä ihan niin kuin tasan omana itsenäni ja omana yksityisitsenäni. Eli se mun ammatti, mun duuni on sitä mitä mä teen, ei sitä kuka mä oon. Mä olen Merja. Mutta mä rakastan mun työtä ihan hulluna. Mä tykkään tosi paljon auttaa lapsia ja nuoria monissa asioissa. Ja jos mä keksin jotain hyviä opetusjuttuja, esimerkiksi vaikka matikkaan liittyen, niin mä voin ihan hyvin käyttää tätä sitten semmoisena foorumina, mitä kautta mä voin julkaista jotain hyviä opetusvideoita myös. Mutta se on vaan yksi osa minua. Se ei tee tästä opetuskanavaa, opettajakanavaa eikä muuta, vaan tämä on minä-kanava. Eli tää kertoo tasan tarkkaan musta tai muhun liittyvistä asioista. Vaikkapa sitten mun piirtämistä asioista tai muusta. Mutta toivon, että ne on sellaisia, joista olisi jollekin teistä hyötyä, toivottavasti monillekin. Tai joista olisi teille jotenkin muuten iloa. Joku on tämmöistä hauska tai muuten viihdyttävä. Mä toivon, että niistä olisi iloa. Ja jos sä tykkäät mun kanavasta, niin muista painaa sitä tykkäysnappulaa siellä. Ja muista tilata mun kanava. Ja jos sä vaan pystyt mitään foorumia kautta, minkään foorumin kautta mainostamaan tätä minun kanavaa ja minun videoita, niin jaa niitä videoita eteenpäin, niin mä saan sitten ehkä lisää katsojia, lisää tykkääjiä ja lisää tilaajia. Mutta toivottavasti sä viihdyt. Jos tulee hyviä ideoita, että mitä mä voisin julkaista, niin sinä voit ehdottaa. Mä oon jo jotain julkaissut sellaisia, mitä multa on toivottu, mutta sä voit ehdottaa lisää. En lupaa, että toteutan, mutta saatan toteuttaa. Tykkää, tilaa ja kiitos, tykkään teistä. Hei hei!